Tervehdys. Se olisi lokakuun 21. päivä ja lauantai. Nyt oltais täällä lähiretkeilemässä, eli samoilemassa. Toisin sanoen lähdetään katselemaan tätä hienoa syksystä luontoa ja aistimaa, mitä täältä löytyy sitten aistimaailmoihin. Aurinko on noussut jo hienosti, tosi mahtava päivä tulossa. Lähdetään vähän kävelemään ja katsotaan, mitä se tämän päivän samoilu tuo tullessaan. Onko täällä muita samoilijoita? Eli kerropa he mulle, että miten sinä ymmärrät samoilun? Onko se jotain muuta kuin rauhallista metsässä etenemistä ja aistien varaista liikkumista?
Mitä sun samoilureppu pitää sisällä? Mulla on ainakin tulentekovälineet ja ajattelin pienet tulet tehdä tohon ja nopeet eväät. Joo, tää samoilu on siinä lähtövaiheessa, niin voi olla aika nopeakin laji. Elikkä satun vaan vilkaisemaan, että mitä siitä nopeasti jääkaapista löytyisi, niin ensimmäisenä pisti silmään nakit. Keitetään nakit tohon ja kahvi tai kaakao päälle. Jotenkin tuntuu silleen, että kun on ollut eka selkeä pakkasyö tässä näin nyt viime yö, niin taisi olla 4-5 astetta pakkasta ja lehet alkoi oikein ropisemalla tippumaan niin kuin puista, niin taitaa olla kaakaan paikka nyt. Jätetään kahvit myöhemmäksi.
nyt me pysähdynkin tähän näin ja poimin tota muutamat suppilovahverot mukaan tästä. No niin, se oli semmonen samoiluretki. Ja nyt kun on lähiretkeilystä kyse, niin mullahan olisi tietysti mahdollisuus vielä jatkaa tätä yön yli retkenä helpostikin tosta. Ja pysyhän mukana, niin katsotaan mitä keksitään. Puukiipiä tuli siihen. No niin, täällähän se samoilu sitten jatkuu puolen hehtaarin metsässä. Ja aikaa meni pikkusen siinä lintulaudan lähettyvillä, kun koitin kytätä niitä lintuja siinä, mutta kyllä se niin vaikeeta on yrittää kuvata siitä sillä tavalla videolle, että pystyisi jollakin tavalla tunnistamaan niitä lintuja, mutta se oli aika jännä kokemus se, että siinä minä puukiipiä aikaisemmin nähnyt ja sitten kun me satuin menemään justiinsa siihen lintulaudan ihan viereen, niin minä katsoin, mikä ihmeen lintu siihen pyrähti ja että nyt on vähän oudon näköinen ja nopeasti katsoin sitä, niin hoksasin heti, että puukiipiä siinä ja samalla tuli sitten se hömötiainen siihen viereen kanssa ja
Ja. No niin, no, sepä niistä linnuista, mutta tää ilta kerkis tässä niinku tavallaan pimeä kerkis yllättämään. Kello on nyt, se on 7 ja mä ajattelin, että jos vähän käytäisiin iltapalaa tekemään ja sen jälkeen pitäis miettiä, että missä vietettäis yötä sitten. No, sekin ratkeaa aikanaan sitten. Mä laittelen nyt tuohon paistinpannun vähän lämpenemään ja laitetaan pikkunen pala lohta siihen pannulle ja sitten vähän siihen kylkeen asioita. Elikkä niitä äskettäin poimittuja suppilovahveroita laitetaan siihen. Ja sitten mulla on tossa sipuli. Annas noit sipuleet vähän tohon nyt kyytiin ja sitten noin suppilovahverot sinne mukaan. Ajattelin laittaa riisiä nyt tohon mukaan sitten vielä.
Seuraava homma olisi sitten katsella se nukkumapaikka. Se voisi olla jotain sellaista, mitä ei ihan joka kerta tule kokeiltu tai joka kerta tule tehty. Tietysti nyt tämä syksy antaa mahdollisuuden siihen, että voi nukkua aika vapaasti, kun ei ole minkälaisia lentäviä häiriötekijöitä. Ja sitten jos ajattelisi niin, että ei ole hirveän kova tuulia, ilmeisesti yöllä ei saada mitään. Muutama aste pakkasta voi olla. Niin se antaisi ihan mielenkiintoiset mahdollisuudet tässä, mutta palataan siihen hetken päästä. Kyllä. Tähän ajattelin tulla kokeilemaan, että pysyisinkö tässä laiturilla. Siinä tietenkin jos oikein levottomasti alkaa kylkeä kääntämään, niin pian löytää itsensä sitten märästä elementistä, mutta lähdetään kokeilemaan. Mä ajattelin tähän ensin laittaa. Mulla on se Savotan makuualusta. Laitan sen tähän laituria vasten ja sitten ilmatäytteinen alusta siihen. Ja sitten me menisin laittaa niin, että me otan tunturiviitan ja sitten sinne sisälle makuupussin. Elikkä se kuitenkin nyt puottaa kosteutta tähän niin paljon, että turhaamiset untuvapussia kastelen nyt sitten tässä, niin se tunturiviitta saa ottaa sen kosteuden vastaa sitten tuossa yön aikana. No, katsotaanpa, mä käyn hakemassa tavaroita tähän ja katsotaan miten tää tähän asettuu. No niin, kova luotto olisi, että tässä pystyisi kuitenkin yön viettämään. Elikkä täällä on nyt tää Savotan alusta niin päin, että tää pehmeä osa on niinku ylöspäin ja se toimisi niinku niin sanotusti maavaatteena ja todennäköisesti se on aamulla jäätynyt kiinni tuohon laituriin, mutta piikataan sitten irti. Ja sitten siellä olisi tuo ilmatäytteinen patio ja sitten tässä päällä olisi tämä tunturiviitta ja sisällä olisi sitten se mun makuupussi. Kaiken järjen mukaan pitäisi olla aika lämpöinen yö tiedossa, mutta mistä näistä aina tietää. Hyvä. Elikkä tämähän oli mulla viime talvena se ajatus, että sen takia hankin tämän tunturiviitan tähän tälle makuupussille kaveriksi, että pystyisin tässä vähän niinku leikkimään ajatuksella, että olisi tuplapussi. Tähän mulla mahtuu tosi hyvin kaikki vaatteet ja kamerat ja akut ja vedet sun muut talvella, niin tähän viereen tavallaan tonne lämpöseen, että ne ei ole ihan tässä kaikki nyt sitten pakkasessa. Ja ne reissut, mitä nyt sitten tällä paketilla viime talvena tein, niin se pelasi kyllä tosi hienosti, että
kovin pakkanen, missä me olin, niin se oli 22 astetta muistaakseni. Olin siellä pellossa, suon laidassa, saukkoja ihmettelemässä. Me en muistanut sitä paikkaa ihan tästä ulkomuistista. Että. Mutta olipa mikä nyt oli. Hyvä, katsotaan tuosta kohta vähän fiiliksiä, kun on päässyt tuonne taloksi makupussin sisään. No onhan tämä nyt aika huikea tunne. Tuosta vielä ton lyhdyn sammuttaa takata ja antaa hetken aikaa silmän tottua tähän hämärään. Kivahan tässä on tähtitaivasta katella. Aika nopsaa rupes lämpö tulemaan tänne makuupussin sisälle. Tällaisia hommia tää lähiretkeily niin antaa taas niinku mahdollisuuksia kokeilla. Mutta älkää nyt ihmiset menkö nyt sitten ihan tuntemattomien ihmisten laitureille nukkumaan. Kysykää ainakin lupa. Se ei taida kuulua niihin jokaisen oikeuksiin. Mutta katsotaanpa, jos tässä yöllä jotain tulee mielenkiintoista kuvattavaa, niin toki me yritän kuvata sitten. Ja minä odotan, että toivoisin, että tuo taivas pysyisi niinku selkeänä ja kirkkaana, että se alkaisi oikeasti tähdet tulee esiin. Tästä olisi aika kiva katsella tähtitaivasta. Mutta eipä siinä mitään, niin palaillaanpa huomenna asioihin muuta kuin öitä. Huomenta. Täytyy sanoa, että on sitä joskus nukuttu paremminkin. Oho, joo. Ei katsi, pitää kelloa. Kello on kahdeksan. Kyllä minä nyt hyödynnän tämän lähiretkeilyn tuoman edun siinä mielessä, että minä lähden kyllä tuonne sisälle keittelemään aamupuurot ja kahvit. Voi olla, että tulee vedettyä kyllä sohvalla muutamat päikkärit. No. Kyllä kokemuksena totta kai kiva alkuyö. Tosi kirkas taivas oli tossa noin. Tähtitaivas oli hyvin näkyvissä, mutta sen jälkeen se meni vähän pilveen. Eipä siinä mitään sitten näkynyt. Varmaan tässä sellainen aste pari pakkasta ollut. Ja näin. No, tulipahan tääkin nyt kokeiltu. Se oli varmaan niinku vielä se, että kun minä koko kesän niin nukuin tai kaikki reissut nukuin siinä riippumatossa. Tää oli nyt eka yö pitkää aikaa, että nukku tavallaan niinku tasaisella alustalla. Ja näin niin tässä tuli vähän erilainen nukkua siinäkin mielessä, mutta olihan se kiva, kun oli tosiaan matkassa mukana samoilemassa. Eilettäin siinä tuli vajaa 10 kilometriä samoilua, kun katselin tuossa yöllä vielä, että paljon siinä tuli käveltyä.
Niin vajaa 10. Oikeastaan yllätyn siinä mielessä, että se tulee niin huomaamatta ne kilometrit siinä. Mut hei, kiva kun olit matkassa ja katsellaanhan minkälaisia juttuja seuraavalla videolla keksitään ja minkälaisia retkikohteita löytyisi tuolta. Nähdäänpä silloin taas, ettei muuta kuin moi moi.